pyysin, että Maija jeesaisi mua tekee yhden biisin. Ja Maijahan sanoi, että oh yeah. Tuolla on sit hei kamera, joka tallentaa tätä meidän showta koko ajan. Mielestäni tää biisi voisi alkaa jollain tällaisen. Joo, tytöt, mikä meininki? Joo, tell me what you want. Mä en vaan tää tämmösiä luupeja, saada vähän fiilistä. Tää tollasta. Joo. Tää vaan keksin, että miten me lauletaan. Niin, se olisi rytmitys niinku tulee niinku tavallaan siitä. Miten tää voisi lähteä tää biisi? Jotenkin se itse asiassa oli aika kiehtova siellä mun duuni on. Niin mun mielestä se on oikein hyvä. Mun duuni on elää täysin, mun duuni on ottaa hetkestä kiinni. Jostain kiinni. Ja sit se, että siitä eteenpäin toimintaa, actionia. Actionia, siinä on jotain. Ja sit pysähtyy silloin kun täytyy. Se kuuluu tähän palettiin, ettei aina oo kaikki easy. Ja se on ihan vitun siistiä. Sukelletaan syvimpiin vesiin. Mä en tiedä, miksi mä tykkään enemmän sit ilmasta syvempi meri. Meri on seikkailu. Joo, tää on itse seikkailubiisi. Tää on seikkailubiisi, sehän se on. Tää rohkaisee seikkailemaan ja kokeilemaan rajoja. Ei kannata avata sitä tunnetta liikaa kuulijalle etukäteen, vaan annetaan sen kuulijan tunteen. Ja meidän tehtävä on sitten kirjoittaa erilaisia vertauskuvia tai konkreettisia tilanteita tai esimerkkejä jostain tapahtuneesta, niin sitten kuulija voi niinku sen oma mielikuvitus tuottaa sit sen tunteen. Mitäs kaikki tämmöisiä seikkailusanoja? Seilaamaan. Bailaamaan. Korkeuksiin ja... Lentää. Lentäminen. Niin. Myös huutaminen niinku korkeuksiin tai semmoinen, että Joo. Huuto taivaisiin. Niin se huudan taivaisiin. Jee! Joo, ja sit siinä on, joku huudan. Mitä mä huudan, taivaisiin? että kato kun mä meen. Kato kun mä teen, kato kun mä katso mua. Niin. Että näin niinku vetää vahva nainen. Niin mulla on semmoinen sanonta, että niinku joka aamu kun mä herään, mä ajattelen, että on mun elämäni ensimmäinen päivä. Toi on ihan... Toi biisi voi alkaa. Toi on ihan sika hyvä aloitusväline. Että joka päivä on seikkailu, Niin. mä oon kontrollissa, Niin. mä vedän tän Niin. niin kuin mun Niin. oman rallin. Niin, mulla on ihan sairaan hauskaa tässä rikkinäisissä sandaaleissa. Ja rikkinäiset sandaalit on ihana ajatus. Niin, että on tarponut ne niinku Niin. ihan loppuun, mutta Niin. on niin tyytyväinen. Niin tai rikkinäiset korkkarit, kanta katkennut ja Niin. mut hei kaada lisää skumppaa.